No niin, nyt ollaan edelleen täällä Safirikurjan 15 ja nyt lähdetään käymään katsomaan noita Kivistön keskustan palveluja. Eli mennään asemalle ja katsotaan mitä muuta tuossa keskustassa löytyy. Eli nyt voitaisiin kävellä itse asiassa tämän sisäpihan läpi. Kävellään tästä myös naapuriyhtiön, tai ei naapuriyhtiön pihan läpi, mutta tuosta vierestä, niin päästään sitten kohti Kivistön keskustaa. Ja tästä taas huomataan, että näitä värejä näissä taloissa on ja siellä takana näkyykin se meidän myynnissä oleva asunto hetkellisesti pilkahti. Ja tässä mä taas korostan tätä, että hienosti tehty näitä istutuksia tänne Kivistön sisäpihoille. Eli tulkaa myös kesällä katsoa, miltä tää näyttää. Ja kurvataan tästä vasemmalle. Ja nyt päästään sitten kohti paikkaa nimeltä Safiri-aukio. Eli se on Kivistön keskustan yksi näitä aukioita. Ja joulun aikaa siinä joulumarkkinoit pidetään. Ja itse asiassa siinä on paljon kesäisin ja syksyllä erilaisia myyntikojuja. Eilenkin siellä oli Kivikylän liha-auto myymässä laadukasta lihaa. Ja mutta se onkin tosi mahtavaa, että on niin kuin kaikki on markkinoita kyllä, ja sellaista, koska kyllä täällä kuitenkin asuu paljon niin, ihmisiä. Se on ihan totta. Niin se tuo sitä yhteisöllisyyttä. Just näin. Eli tämä on nyt just se Safiri-aukio. Tuossa näkyy yksi meidän Kivistön italialaista ravintoloista. Täällä on useampi oikein laadukas ruokaravintola, mistä korona-aikana myös huomasin, että kotiin kuljetettuna saa tosi hienosti ruokaa. Ja varmasti saa edelleen. Siinä on kampaamo, täällä on R-kioski, tuossa on myös virolainen ruokakauppa. Ja hei, arvatkaas mitä? Eilen Kivistö aukesi apteekki ja se löytyy nyt, tuolta. Se on oikeasti uutinen, koska sitä on odotettu. Ja nyt tosiaan me tullaan tuota Kivistön asemalle. Eli tästä mennään yli ja tässä nyt edessä näkyy aseman yksi näistä sisäänkäynneistä. On, siis tää on niin kuin, no nimenomaan 2 minuuttia kävellen just tuosta Safirikuja 15. Eli tässä, hups heijaa, meillä onkin aikamoinen tuuli täällä tänään. Eli tosiaankin... Onneksi ei tuule oikein. Niin, tästä tosiaan pääsee Kivistön asemalle sisään. Ja siitä oli se 7 minuuttia lentokentälle. Tää on yksi sisäänkäynti ja tuolla on vielä kaksi muuta. Joo, tässäkin on kuvaa tuossa. Kyllä, on. Se on aivan kivaa tuuli. Joo, eli tässä ollaan nyt tämmöisellä kvartsiraitilla. Ja tuossa vasemmalla näkyy nyt Kivistön nuorisotila. Eli aivan tässä kyllä tosi keskeisellä paikalla ja siellä on postin noutopiste näkyy ja kirjasto löytyy myös siitä. Eli palvelut on kyllä kaikki hyvin saatu tähän niin kuin aika lailla samaan kompaktiin pakettiin. Ja siellä on pizzeria, täältä löytyy kotipizzaa. Ja tähän on myös peittymään näkyvästi, mehän mennään mosta. Kyllä, ja itse asiassa tähän ollaan nyt rakentamassa sitä Kivistön kauppakeskusta, eli joo, se aukee nimenomaan tonne. Joo, kyllä, ja niin kuin tuossa taidettiin jo mainita, että joulumarkkinoille 22 sitten aukee. Se on tärkeä. Joo. Saa ne palvelut vielä kattavaa. Kyllä, joo, ja tässä on mun mielestä hirveän kivasti tuotu tällaisia just näitä aukioita tähän keskustaan. Ja tässäkin näkyy, että siinä on nyt ruokarekkaa sun muuta, että tällaisia täällä on hyvin paljon. Voisi sanoa, että päivittäin on joku ruoan myyjä paikalla, mikä on tosi ja hieno juttu. Ja huomasin, että tuolla on myöskin kuntosali. Kyllä, siellä on kuntosali. Kyllä, tuossa nurkassa. Joo, näin on. Ja tuolla sitten itse asiassa, kun tässä on nyt se keskimmäinen aseman sisäänkäynti ja sitten vielä löytyy yksi, niin sen viimeisen sisäänkäynnin oikealla puolella on sitten niin bussiasema ja taksiasema. Tai ei se nyt varsinaisesti asema, mutta sieltä paljon busseja lähtee ja taksitolpat löytyy kanssa. Mutta hei, lähdetään takaisin nytten käveleen kohti sitä Safirikuja 15 ja voitaisiin tuosta vielä matkan varrella katsoa muutama Kivistön palvelun lisää. Eli mennään pikkusen toista reittiä takaisin kuin mitä äsken tultiin. Ja tässäkin näkyy, että vielä rakennetaan muutamia kerrostaloja ihan tähän aseman vierelle. Ja Kivistössä on nyt muuten joulun avajaiset 1.12. tänne sytytetään jouluvalot. Ja nyt tänä vuonna niin jouluvalot sponsoroi kivistöläiset yrittäjät. Eli hyvin monet yrittäjät lähti siihen mukaan.
itsekin olen siinä mukana, joten tulkaahan ensimmäinen 12 katsomaan, kun syttyy jouluvalot. Toivottavasti. Mä vien eteenpäin tämän toiveen. Uskoakseni varmaan on. Näin, eli nyt ollaankin taas tässä kadunylityskohdassa. Ja tuolta voitaisiin kääntyä sitten Ärkioskin kulmalta, mennään vasemmalle. Itse asiassa tässä Ärkioskin kulmallakin on yksi sisäänkäyntiasemalle, joka ei nyt tällä hetkellä ole vielä käytössä. Mut siitä myös pääsee asemalle. Ja nyt tässä vielä lähempänä. Kyllä, se on totta, se on vielä lähempänä. Tässä näkyy nyt se, että Kivistössä on paljon panostettu pyörävarastoihin, eli täällä on talojen alakerrassa on paljon varastotilaa pyörille. Eli tässä oli ajatus se, että tämä olisi hyvin paljon tämmöinen niin sanotusti autoton kaupungin osa, mikä nyt tietenkään ei täysin voi näin olla. Paljonhan toki kerrostaloissa asuu ihmisiä, joilla ei ole autoja, mutta tähän Savirkujen 15 niin itse asiassa omistajalla on autopaikka tuolla hallissa, joka on tällä hetkellä myynnissä, joten auton parkkeeraaminenkin onnistuu hyvin. Tuolla vastapäätä näkyy Kivistön tosi semmoinen tyylikäs solmu, baari ja kahvila. Sen takana löytyy vielä lisää ruokaravintoloita. Siellä on kauneudenhoitoliikkeitä ja hierojaa sun muuta. Ja tässä kulmauksessa niin kohta nähdään on kukkakauppa. Ja se oli myös semmoinen palvelu, mitä jonkun aikaa Kivistöön odotettiin, ja nyt kun viime ollaan kukkakauppa saatu, niin aivan mahtava juttu. Joo, se on tärkeä asia. Se on todella tärkeä tässä kulmassa, ja täytyy sanoa, että todella kauniita sidontoja tekee tämä kukkakauppias, kukkapelto nimeltään. Ja tuolla me nähdään nyt Kivistön K-kauppa, kun kurkataan sinne vasemmalle. Ja sekin on nyt, sanotaanko näin, että 2 minuuttia tuosta Safirikuja 15, niin pääset ruokakauppaan. Kivistössä on myös toinen kauppa, Alepa, joka on sitten tuolla puolen kilometrin päässä suurin piirtein tästä. Alepasta sen verran, että siinä on hyvin parkkitilaa pihalla, että jos olet menossa tekemään vähän isompia ja painavia ostoksia, niin Alepaa suosittelen, koska siihen saa auton parkkii hyvin pihaan, taikka kaupan pihaan. Ja nyt me tässä palataankin tuonne Safirikuja 15 ja mennäänkö katsoa nyt autohallia, se sellainen aurinkokansi tässä välissä, joo. Eli näin, joo. Se on tosi, joo, kyllä. Se on. Joo, itse asiassa joo, se on tiettyjen taloyhtiöiden asukkaiden käytössä. Ja mä oon ymmärtänyt niin, että niitä saa aika vapaasti niin kun ottaa käyttöön. Toki pitää ilmoittaa, että haluaa. Mutta siitä ei, jos mä oikein oon ymmärtänyt, niin siitä ei tarvi vuokraakaan maksaa nyt sen laatikon käytöstä. Joo. Esimerkiksi. Eli tämän oven takaa löytyy, tämä on nyt koodilla.